Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Alman kaa tässä palloa. Ui, apua, mä uppoon tonne lumihankkeen. Palloa heitellään takapihalla. Tänään me pidetään kotona siivouspäivä. Meillä on mennyt nyt reissujen läkeen silleen, että me ei olla siivottu täällä oikeastaan semmoista järjestelyä enempää. Ei olla tehty mitään. Ja sen kyllä alkaa huomaamaan ihan hirveän pölyistä ja karvasta ja sotkusta. Ja niin sitten ajateltiin, että jos tänään kun on vähän tämmönen ilma, että satelee lunta ja taivas ihan pilivessä, niin käytetään tämä aika nyt hyödyksi ja tehdään siivousta kotona, niin sitten toivotaan, jos huomenna olisi vähän kivempi ilma, niin huomenna sitten tehdään jotain muuta. Tervetuloa mukaan mun päivään. Rasmus meni just päikkäreille, niin ei nyt imurointia voi vielä alkaa tekemään, mutta ensimmäinen homma, mikä nyt täytyy tehdä, on puhdistaa meidän pyykinpesukone. Mä luulen, että siellä on varmaan joku sihti nyt täynnä, koska siis se on jättänyt nyt monta kertaa veet, että on joutunut linkoamaan uudestaan, niin tehdään se ensimmäisenä. Siis aika maala, missä kunnossa toi meidän pesukoneen toi suodatin oli, plus sitten toi lokero, mihin huuhteluaine laitetaan. Me käytetään nestemäistä pesuainetta, joka laitetaan aina palloon ja koneeseen, mut siis toi lokero, mihin huuhteluaine laitettiin, niin oi. Joten jos sä et oo hetkeen pessy sun pesukonetta, niin suosittelen kurkkaamaan muun muassa ton sihdin tuolta alhaalta. Oli, siis siellä oli joku topsipuikko ja sitten jotain lankaa ja hiekan muruja. Ja Rasse kuului, että heräs tuolla. Jäi kesken nyt, kun Petri lähti kauppaan hakemaan hampurilaispihviä ja jotain täytejuttuja, että syön tänään hampareita. Ja mä nyt en tiedä, että oliko tää fiksu vai ei fiksu idea, mutta siis mä revein täältä nää tiivisteet täältä. Plus sitten revin tiivisteet tästä ja ajattelin pestä ihan kunnolla nämä kaikki. On meinaan aika kökköset, pölyiset, niin katsotaan saanko mä näitä sitten enää tänne takaisin. Mut nyt mä menen hakemaan Rasmuksen ja annan maitoa ja sitten vähän leikitään. Maito juotu ja puhasvaippa vaihdettu, niin on tyytyväinen mies. Viisi korttia on. Päätään meidän siivouspäivä ei nyt ehkä ihan mennyt niin kuin mä olin ajatellut. Mä ajattelin, että tänään laitettaisiin talo ihan tip-top kuntoon, mutta
mulla meni tuon pesutornin niinku puhistuksessa niin kauan aikaa, ja sit Petrillä oli hamppareiden tekoa, ja sit se siivosi keittiötä ja kävi kaupassa, pienen kaupan tekemässä, niin meni ihan tuhottomasti aikaa siihen. Sulo on ottanut tosta, se äsken tuli tuolta Rasmuksen teltasta, niin se, sulo on ottanut siitä omaan paikkaansa, se on aina nykyään siellä. Hop. Mitä meidän vanhus? Ja heti Alma paikalla, kun mä silitän sulo. Ja siihen väliin. Tiedättekö, kun välillä päivät ei vaan mene yhtään silleen, niin kuin olisit suunnitellut. Mä siis jotenkin aamulla... Pistinkö mä tänne pesuainetta? Niin aamulla, kuten sanoin tänne videollekin, että tänään siivotaan, niin joo, sain tän pyykkitornin pestyä ja puunattua. Tää on nyt niinku viimeisen päälle puhas, mutta siinäpä se oikeastaan panos noin niinku siivouksen osalta olikin. Ei vaan lähtenny. Petri ja Kiia lähti vähän aikaa sitten hiihtämään. Kiiallahan meni siis tuolla, kun oltiin Lapissa hiihtämässä, niin katkes sauva sillä meidän aivan järkyttävällä hiihtoreissulla. Ja nyt sitten Petri lyhensi, sillä oli yhdet ylimääräiset sauvat itsellään, niin se lyhensi niistä Kiialle nyt sitten sopivan mittaiset sauvat, niin ne lähti hiihtämään. Kuulemma kympin meinasivat mennä. Kiia on tosi innostunut ollut hiihtämisestä. Ihan mukava, että se meidän Lapin hiihtoreissu ei sitten lannistanut. Kiia veti sielläkin kyllä heti niinkö ankaraa vauhtia, paljon nopeampaa kuin minä. Mäpä muuten vilautan, en oo pitkä aikaa näyttänyt Rasmuksen vaatekaappiin, niin tässä on, siis tällä alahyllyllä, on kaikki vaatteet, mitä Rasmus tällä hetkellä käyttää. Tai itse asiassa siis tässä on kaikki vaatteet, mitä Rasmuksella tällä hetkellä on. Tuolla on harsoja, mutta niitä ei enää oikeastaan käytetä ollenkaan. Ja sitten, no siis tää koko loppuvaatekaappi mun taisi siivota ja niin kun laittaa eteenpäin menemään taas, mitä tuolta ei käytetä. Mutta nää on siis käyttövaatteita. Bodit, näitä on riittävästi. Housut, näitä on jopa ehkä vähän liikaa, ei kerätä kaikkia edes käyttään, koska siis tietyt housut niin on niitä, mitä käytetään sitten vaan päivästä toiseen. Sitten täällä on yöpaitoja, näitäkin on sopivasti, ja Rassellahan on siis käytössä tää unipussi sitten yöpajan päällä. Ja sitten toppavaatteista, niin meillä on äitiyspakkauksen se toppahallari ja toppahanskat ja ne tossut. Ja no sen pipon on ostanut. Tuolla on toi äitiyspakkauksen pipo, mutta me ei olla sitä käytetty. Mut joo, näin vähän sillä, tai mun mielestä näitä on vähän näitä vaatteita. Nyt mä luulen, että aika lopettaa tää tän päivän vlogi. Rasse alkaa, kello on jo siis 7:30. Yleensä tähän aikaan Rasmus on jo nukkumassa, mutta ei tänään, kun noi viimeiset päikkärit, oha hups, viimeiset päikkärit meni aika myöhäiseen, mutta nyt Rasmus nukkumaan ja sitten me aletaan kattoo. Mutta se alkoi 7:30. No se alkaa kohta. Kiitos todella paljon, että olit mukana mun päivässä, jossa ei tapahtunut yhtään mitään. Oi sä ootat suu auki, täiti Anna Puura. Nähdään taas. Moikka!